Ota irti. Tästä mitä isommaksi, niin näkisi, että mikä... Kokeilepa siitä justiin sitä ota vähän siitä vaan kiinni, kato tuohon, mikä siinä näkyy. Mikä se on? Ei se mitään, se puree. Se on jotain vähän. No niin, ota vielä tuota. Hyvä. Nyt on Siellähän näkyy koko elu. koko ykä. Ota vaan, se ei se pure. Koira pitää sen turvasta kiinni. Vaijeri ainakin on kireä. Annapas lamppua, niin mä katson tuosta. Näkyykö tuosta koiran turpaa? Mielestäni koira on tuolla. Eikö se on täällä, ei koira ollut äskenkään kiinni, mutta se on täällä kiven välissä, niin... Mutta kangella tuolta alta nostatte. Joo, niin joo. Niin täältä. Niin, että se Niin nousee hoikalla sieltä... päällä, hoikalla päällä. Niin rupiako no? Niin nostat, että se pää levenee tuonne. Se on tuolla, kato kiven välissä just siihen. Meinattaisi rousua tuosta. Nousee, nousee. Häh? Nousee. Ei se tuu siitä millään siihen. Peräpäs tuota nuon tuossa. Se on kireellä. Niin. Ei se nouse, se on aika hoikka väli. On se pidun kireä tuossa. Nyt! Ota turkkiin kiinni. Itti noukkahan se on. Loukkahan siinä. Kumpi on? Kalvi kysyy ainakin. On tainnut kuolla jo. Vain tekee ytyy. Helposti vaan voi lähteä. Täällä ei ole kuin tää yksi. Ei oo nyt. Joo. Pitikö Jesperi hakea köyden?